Nimeni on Sampsa Pursiainen. Olen Tampereen yliopiston sovelletun matematiikan professori. Seuraavassa kerron teille lyhyesti matematiikan soveltamisesta käänteisongelmien numerisessa ratkaisemisessa. Matemaattiset käänteisongelmat ovat hyvin yleisiä insinööritieteissä, fysiikassa, rahoituksessa ja lääketieteellisessä kuvantamisessa. Nämä ongelmat koskevat tuntemattomien parametrien määrittämistä mitatun tai muuten havaitun datan perusteella. Esimerkiksi biologisen kudoksen kolmiulotteinen rakenne voidaan koostaa projektiomittauksista, tai rahoitusmallin tuntemattomat parametrit voidaan määrittää havaittuun markkinadataan perustuen. Perinteisesti käänteisongelmat on ratkaistu käyttämällä analyyttisiä tekniikoita, kuten lineaarialgebraa, Fourier-analyysiä ja integraalimuunnoksia. Nämä menetelmät ovat kuitenkin usein rajoittuneita yksinkertaisiin malleihin, ja ne voivat olla riittämättömiä tai laskennallisesti raskaita, mikäli pelkistyksiä ei voida tehdä. Numeriset menetelmät ovat usein tehokkaampia ja tarkempia kuin niiden analyyttiset vastineet, ja ne kykenevät käsittelemään suuria tietomääriä ja monimutkaisia malleja helposti. Esimerkiksi osittaisdifferentiaaliyhtälöitä voidaan mallintaa elementtimenetelmällä, jolla on sovelluksia monilla aloilla, kuten rakenteiden mekaniikassa, virtausmekaniikassa ja sähkömagnetiikassa. Elementtimenetelmä diskretisoi osittaisdifferentiaaliyhtälön jakamalla laskenta-alueen pieniin osa-alueisiin, eli elementteihin, ja muodostamalla lokaalin polynomiapproksimaation ratkaisusta kunkin elementin sisällä. Näin diskretisoidun osittaisdifferentiaaliyhtälön ratkaisu voidaan laskea ratkaisemalla äärellisulotteinen yhtälösysteemi. Eräs tärkeä käsite käänteisten ongelmien ratkaisemisessa on regularisointi, eli tekniikka, jossa käänteisongelman ratkaiseminen mahdollistetaan ongelmaa hieman muuttamalla. Ilman regularisointia käänteisongelman ratkaisu ei ole yksikäsitteinen ja se on herkkä mittausdatan häiriöille. Toisin sanoen käänteisongelma ei täytä hyvin määritellyn matemaattisen ongelman Hadamardin ehtoja, jotka ovat 1. olemassaolo, 2. yksikäsitteisyys ja 3. jatkuva riippuvuus alkuehdoista. Regularisoimalla käänteisongelmasta saadaan hyvin määritelty, jolloin pienet muutokset mittadatassa johtavat ainoastaan pieniin muutoksiin ratkaisussa, mikä mahdollistaa numeristen menetelmien käyttämisen ongelman ratkaisemisessa. Epävarmuuden hallinta on keskeinen käsite käänteisten ongelmien ratkaisemisessa. Mittaukset nimittäin usein sisältävät epätarkkuuksia, jotka voivat johtua esimerkiksi olosuhteista. Epävarmuutta arvioimalla voidaan ehkäistä virheellisten ratkaisujen syntymistä. Arviointiin voidaan käyttää tilastollisia menetelmiä, kuten Bayesin teoriaa, jolla ongelman tuntemattomien parametrien todennäköisyysjakama saadaan vastaamaan sekä prioritodennäköisyyttä että mittausten uskottavuutta, eli likelihoodia. Bayesin teorian avulla tuntemattomalle parametrille voidaan johtaa sen todennäköisyyden arvo ja epätarkkuus. Elektroenkefalografiaan eli EEG:hen perustuva aivojen lähdekuvaus eli lähdepaikannus on tekniikka, jota käytetään aivojen sähköisen aktiivisuuden havaitsemiseen. Ei-invasiivisessa EEG:ssä aivojen sähköistä toimintaa mitataan iholle asetetuilla elektrodeilla. Näiden elektrodien avulla havaitaan aivojen neuronien aktiivisuuden aiheuttama sähköinen potentiaalijakauma. Lähdepaikannus on prosessi, jolla tunnistetaan aivojen sähköisen toiminnan lähde EEG-datan perusteella. Lähdepaikannusta voidaan käyttää luomaan kolmiulotteinen kuva aivojen sähköisestä aktiivisuudesta, mikä voi tarjota arvokasta tietoa aivojen toiminnasta. Lähdepaikannuksessa käytetään useita menetelmiä, kuten dipolisovitusta eli dipole fitting, säteenmuodostusta eli beamforming ja jakaumakuvannusta eli distributed source imaging. Dipolisovituksessa yksittäinen dipoli sovitetaan vastaamaan EEG-mittausdataa. Säteenmuodostus on tekniikka, jossa mittaukset suoritetaan niiden suunnan perusteella, ja jakaumakuvannuksessa mallitetaan aivojen aktiivisuuden kokonaisjakaumaa.
Lähdepaikannuksella on useita kliinisiä ja neurotieteen sovelluksia. Sitä voidaan käyttää kliinisissä ympäristöissä neurologisten häiriöiden, kuten epilepsian ja aivovammojen diagnostisointiin ja hoitoon. Tutkimuksessa sitä käytetään aivojen toimintojen havainnoimiseen, esimerkiksi kielen, motorisen toiminnan ja aistien prosessoinnissa. Transkraniaalinen sähköstimulaatio eli TES on ei-invasiivinen stimulaatiotekniikka, jolla aivotoimintaa moduloidaan heikolla sähkövirralla, jota syötetään aivoihin ihon pinnalta elektrodeilla. TES on osoittanut lupaavia tuloksia mahdollisena vaihtoehtoisena hoitomuotona useisiin neurologisiin ja psykiatrisiin sairauksiin, kuten masennukseen, krooniseen kipuun ja aivohalvaukseen. TES:n käänteisongelmassa sähköstimulaation parametrit, kuten elektrodien läpisyötettävät virrat, optimoidaan sopivan tilavuusvirtakuvion tuottamiseksi. Käänteisongelman ratkaiseminen on oleellista menetelmän tarkkuuden suhteen, sillä optimaalinen elektrodien asettelu ja stimulaatiossa käytettävä intensiteetti vaihtelevat huomattavasti yksilön aivoanatomian ja fysiologian mukaan. TES:n käänteiseen ongelmaan liittyy paljon epävarmuustekijöitä, sillä päänahan kautta syötettävä sähkövirta kulkee useiden kudosten läpi, kuten ihon, kallon ja selkäydinnesteen läpi, ennen kuin se saavuttaa varsinaisen aivokudoksen. Jokaisella näistä kerroksista on erilaiset sähkövirtaa vastustavat ominaisuudet, jotka määräävät tilavuusvirran jakautumisen ja sen vaikutukset aivoissa. Edistyneiden optimointimenetelmien lisäksi TES:n käänteisen ongelman ratkaisemisessa voidaan soveltaa muun muassa elementtimenetelmää, jolla sähkövirran kulku aivoissa ja pään sisällä voidaan simuloida todellisuutta vastaten. Mikroaaltotomografia on ei-invasiivinen kuvantamistekniikka, joka perustuu mikroaaltosirontaan. Se soveltuu esimerkiksi lääketieteelliseen kuvantamiseen, teollisuustesteihin sekä ympäristön seurantaan. Koska mikroaaltosäteily ei ionisoi väliainetta, mikroaaltotomografia saattaa tulevaisuudessa korvata joitakin ionisoivia, esimerkiksi röntgensäteilyyn perustuvia kuvantamistekniikoita. Mikroaallot ovat aallonpituudeltaan sopivia käytettäviksi useiden eri kokoluokkien sähkömagneettisten ilmiöiden tutkimiseen. Analogimallien avulla mikroaaltolaboratoriossa voidaan tutkia esimerkiksi aurinkokunnan pienkappaleiden tomografiaa, mitä voidaan soveltaa asteroideja ja komeettoja tutkivien avaruusluotain lentojen osana. Mikroaaltotomografian käänteisongelmalla tarkoitetaan dielektrisen rakenteen havainnoimista sirontadatan perusteella. Käänteisongelma on laskennallisesti vaativa tehtävä, koska korkeataajuisen signaalin numeerinen mallinnus esimerkiksi elementtimenetelmällä johtaa paljon muistia ja prosessoritehoa vaativiin aaltosimulaatiotehtäviin, ja koska useat epävarmuustekijät vaikuttavat mittauksiin. Näitä ovat esimerkiksi kohteen monimutkainen geometria ja koostumus, kohdetta ympäröivän aineen ominaisuudet sekä mikroaaltosäteilyn taajuus ja polarisaatio. Sekä mallinnus että mittaukset ovat siten usein epätäydellisiä ja sisältävät paljon virheitä, mikä hankaloittaa kuvantamistehtävän ratkaisemista. Käänteisongelman ratkaisu, tomografinen kuva kohdekappaleen rakenteesta, voidaan muodostaa todellisen ja mallinnusdatan perusteella muun muassa lineaarisia ja epälineaarisia optimointimenetelmiä, Bayes-laista päättelyä sekä koneoppimista soveltaen. Kiitos mielenkiinnosta.